Reduce his casting costs of all spells by 20%. No, yksi semmonen kyky näillä sorcereilla tai tuolla expert sorcerilla, kun mä sen otin, niin se tosiaan ottaa pois tuota manaa kaikista taijoista, mitä mä oon taistelun aikana tekemässä, niin se tulee etenkin hyödyksi se hiirillä, jolla toki on manaa paljon, mutta nyt me periaatteessa, no, varmistettiin se, että vihu ei koskaan tule meille manavarastoa sitten kokonaan syömään pois. Nuo paskiaiset pitäisi tuosta saada kyllä pois, pit fiendit. Mennä aina kutsuu pit friendeiksi niitä jostain kumman syystä. Ottaa riski hyökätä niihin, koska mitä suuremmalle levelille Zehiri pääsee nopeasti tässä kentässä, sitä nopeammin myös saadaan niiden linnat saman tien pois. Niitä on toki paljon, mutta meillä on aina niin kaunis summon elementti taas taika ja vielä vulkaaninen maasto, joten pystyy sammunaan noita meidän fire metalleja. Nyt varmaan tulee fire, ei kun weaknessiin, no käy sekin. Vedetään samoin ottaa siihen 24 weaknessia, ei kun vulnerability, no melkein sama asia. Ottaa kumminkin defensiä pois, jep, niinhän se tekee. Tehdään vielä uusi samoin elementaali, koska nyt aika hyvässä läjässä saadaan jopa kerta heitolla aika monta tyyppiä kasaa. 48 jo tällä hetkellä. Tömmettä blokkaa pelkästään niitten hyökkäykset, ja siellä voit iskeä vieläkin normaalisti sillä Fistron Ratilla, koska seuraavaksi tulee meidän Phantom Force-yksiköt hoitaa sitten yksitellen näitä pois. Ja näin voidaan sitten hyvin blokata niitten hyökkäykset. Vedetään nyt kerta kiellon päälle, että varmasti kuolee kaikki. Näin. Tämä meni itse asiassa paremmin kuin mä olisin oottanut. Ihan ok. Pikkusen pois vaan näitä tyyppejä, koska tuo meidän elementaali hoitaa kumminkin pois. Pystyyköhän tää se hiiri oppimaan tuon Phantom Forcein, vai onkohan mulla se jo? Ei oo vielä. Se on yksi semmonen kyky, joka olisi magnificent. Se olisi loistava. Koska voisin käyttää samaa strategiaa kuin tuo Findani käytti, elikkä voisi sitten spämmätä näitä elementaaleja ja sitten Phantom Forcea, joten voisi saada sitten yksiköitä kokoa vaan lisää joka vuoro tai hero vuoro, mitä mä taistelussa saan. Seuraavaksi tää on noi Ragasarani, joka on se ensimmäinen muoto näistä Ragasan veljeksistä. Tuolta pystytään tehdä golemeita. Kestäviä yksiköitä, etenkin undeadia vastaan, koska niihin ei teho minkäänlaiset taijat. Tai niin, oho, hero tulee sieltä. No, terve, hyvä kun kävit meidän saarella, et muuten varmasti tervetullut enää takaisin. Niin, noista golemista pitäisi sanoa sen verran, että niitten undeadien myrkkytajat ei siihen teho, koska ne on totta kai mekaanisia yksiköitä, niin niihin ei semmoinen sitten tehoa. Täältä löytyy sitten Back of Nightmares, joka on kanssa helppo tappelu, pistää kumminkin savesi, ettei mitään älytöntä mokaa tule. Sehän olisi totta kai vain virhe. Hyvä, että me saadaan kiveä ja kuuta suht hyvää tahtia, että saadaan nämä rakennukset tehtyä tuota meidän linnasta pois. Tää on aika ärsyttävä tappelu sen puolelle, että nämä Nightmarella on mahtavan hyvä liikkuvuus pelikentällä. Sai kyllä karsittu meidän yksiköt aika hyvää tahtia pois, mutta meillä on se etu, että tuo joka ryhmästä kun ne kuolee, sieltä spawnii lisää noita elementtaille sitten pelikentälle, joten mä luulen, että tää peli tulee olemaan aivan helppo, kunhan pysytellään vaan kaukana noista tyypeistä meidän pääyksiköillämme. Noin korjattiin yksi golemi hienosti sieltä taustalta. Hui, saat tapettua peräti kaikki sieltä pois. Toi nyt ei todellakaan auta meitä, jos me vedetään pahaa onne tonne taustalle, joten nyt tarvitaan hyökkäystä. Ei luoteta pelkästään noihin meidän
summonettuihin yksiköihin. Jaa, aika pahalta näyttää, mutta ei se vieläkään pääse tonne ylhäälle, koska noin Nightmareit on 4 grillin yksiköitä ja ne ei tuonne ylös. Sieltä kautta voi päästä, koska meillä on blokki siinä tiellä. Noin. Ja sit noin 6. Näkään pääse hyökkäämään, koska se on blokki tiellä. Haha. Lisää lightning pottia, vaan on isompi ryhmi ja sit tää voi hoitaa ne kokonaan pois. No, eipä sit pystynytkään hoitamaan. Koska se oli läheltä ampuva. No. Olisin voinut siis päättää tän äskeisen tappelun ihan vaan lightning magicillä, mutta ei sitten. Nyt on kyllä pakko hakea täydennyksiä joukkoon. Vaikka onkin summon magic, niin tai summon elementtä on magic, niin se ei auta kyllä minua ollenkaan, jos pihu pystyy tuosta portalista tulla läpi tähän malliin. Sillä on mitä? No ei kyllä kovinkaan hurja joukko. Katsotaan sitä, että pystytään tehdä lisää rakennuksia. Toi on arkainen fortsi. Joo, se pystyttäis tehdä noita... tai forgea niin sanotusti. Työstää artefakteja. Sieltä sitten seuraavaksi tosiaan tehdään niitä. Mutta joo, eiköhän myö anneta tolle vaan noin ja heitetään noin tonne ja hyökätään noin. Noin, hyvin menee näin. Jos toi meidän ragazza pystyis vaikka tossa pitämään puolensa ja... No, se tekee slowin siihen, se yrittää syödä sen vuorot sitten tätä kautta pois kokonaan pelistä. Mut mä luulen, että sillä ei paljon sanaa tässä tappelussa ole. Koska noi rägäsät kyllä omistaa hyvän puolustuskyvyn. Ja sitä kautta totta kai antaa meille vuoroja sitten tappaa niiden yksiköitä vaikka meidän noilla fire elementaaleilla. Kaikki ne niiden ampuvat kuoli siihen ja seuraavaksi sitten keskitytään näihin pikkuyksiköihin. Noihin karkoloidaan tosiaan teho ollenkaan sähkötaijat, koska ne on kivestä tehty. Sä voitte sitten siitä päätellä, mitä se tarkoittaa. Joo, tää matsi oli ilmeisesti tässä, kunhan saadaan vuoro vielä tuolla elementaalinen, niin se on siinä. Noin. Se oli kyllä, mä pääsit kyllä hyökkäämässä mun kimppuun. Myönnettäkö nyt sen verran vielä? Pitäisköhän mun... odotais yks vuoro. Mä voisin myydä itseasiassa kaikki mun nykyiset kamat. Tarkoittain siis resursseja, että mä saisin kultaa. Koska mulla on ragajarajajajajadad ja kaikki muut yksiköt täällä, niin myydä. Jotenkin, kun puuta me ei paljon, sinne arvoa ole. Eikö ole tuossakaan. Tai tuossa. Tai tuossa, mutta saadaan kumminkin jonkinlainen armeija tänne jo. Stone Spikes. Se on elinehto lähteä nytten liikkumaan niitten ensimmäiselle saarelle. Just yrkin tän takia, että me saadaan etenkin tää uhka pois, kun ne koko ajan vähän kiusaa meitä täällä linnan ulkopuolella. Tuommoisilla scouttiarmeijoilla. Ja nyt niitä makeja välttämättä tarvi. Ne ei niin välttämättömyys kyllä ole. Annetaan sille yksi gremlini vaan tonne. Noin. Ja näin. Ja se hiiri saa tällä armeijalla kyllä hoidettua niiltä varmaan muutamia yksiköitä pois, jos ei kaikkia. Tuo linnan rakentelu nyt jää pikkusen kesken, koska mä yritän ottaa aggressiivisen hyökkäyksen tähän peliin mukaan ja sitä kautta sitten saada edes jonkinlainen sillanpää asema tuolta niitten saarelta. Mut mä en tajua, mikä tää runkkaus on. Siis, mitä se yrittää täällä kertoa mulle?
osataan käyttää teleporttia, painaa edes takaisin nappulan. No niin. Tälleen kun joku vetää multiplayeris minua vastaan, niin se tuo varmaan rakekuitti saman tien. Koska multiplayeris ei paljon videoita editoida. Kestiksi noin kauan tulla se teleportit ulos, niin? Voi vitsi ku kesti. Muutamaa kertaa runkattiin, että hei kattokaa minuu, minä pompin tässä edestakaisin ihan heiluen ja hyppien tasajalkaa, mutta ei se mitään, kyllä minä tässä vielä uudestaan jakson nousta. Ja sit se tulee tänne häviämään matsin, ottaa muutama mun pikkuuksikin mukaan. Siis tää on just se juttu, mitä mä en tässä pelissä ollenkaan taju, että mikä into vihul on siihen, että se hyökkää mun armeijaa. Tai he tulee skouttaamaan armeijalla, jolla on vaan siis taverna yksiköt mukana.